ehdottomasti tänne, joten antaa suuret aplodit. Hän on Niko Leppänen! Kiitos. Hän oli Tomi, mun henkilökohtainen avustaja. Ei vaiskaan, pitää olla kiitollinen Tomille tästä mahdollisuudesta. Vaikka ymmärränkin, miksi hän sen mulle just antoi, että koki niitä paineita, mikä nykypäivänä on, että pitää olla sitä monimuotoisuutta ja tätä niin kuin siinä hommassa, että jotain vähemmistöedustajia, sen takia meikäläinen on täällä porukan ainoa turkulainen koomikko. Joo, mä tosiaan on ihan Heidekenin lapsi, mutta jokunen aika sitten on muuttanut tuonne pääkaupunkiseudulle, mutta tosiaan lapsuuteni vietiin täällä Turussa ja voitte kuvitella, ihan oikeasti luulin, että puhuu suomea. Sitten menin sinne Helsinkiin, yliopisto-opiskelemaan, ne merkkasi mulle automaattisesti suomi toisena kielenä. Ja mä olin ihan, että kuitenkin simmottais. Joo. Mä oon nyt tätä stand-upia tehnyt semmonen 5 vuotta. Ja pikkuhiljaa alkanut se sana kiirittua pääkaupunkiseudulla, että on olemassa semmoinen turkulainen invo, joka stand-uppailee. Jengi on ollut vaan pettynyt, on tullut keikalle niin selvissä, että ei se ollutkaan Jetro Roosted. Joo, mä oon ollut 18 vuotta pyörätuolissa sellaisen tulehdusperäisen selkäydinvamman vuoksi. Et en oo vaan hito laiska, jos joku sitä miettii. Mä olin lukio ekalla luokalla, kun mulla alkoi tämmönen tulehdustila tuolla selässä ja se alkoi viemään sitten jaloista voimia. Ja eka kerran kun tämä tapahtui, mä olin koulussa ja se tapahtui kesken koulupäivän. Mä romahdin sen käytävälle lattialle ja mun eka ajatus oli, että okei, jalat vietiin alta. Missä mun elämäni rakkaus? Ja mä katsoin ympärilleni siinä käytävällä ja mä näen toisella puolella silloin eläkeikää lähestyneen äidinkielenopettaja Tuulan. Ja toisella puolella oli koulun avoimesti homoseksuaali musiikinopettaja Kari. Et ei ihan ehkä ne parhaimmat vaihtoehdot. Ja... No mä olen mun miehen Karin kanssa ollut nyt 18 vuotta. Mulla on ihana avopuoliso ja meillä on elämässä kaikkea tapahtunut. Iso tapahtuma oli tuossa 3 vuotta sitten. Hänellä diagnosoitiin toi raskaus. Nyt se oli hyvälaatuinen. Päivästä riippuu miten se näkee, mutta se diagnosoitiin. Ja yksi mieleenpainava juttu siitä raskausajasta oli se, että kun me ei oltu naimisissa, me oltiin avoliitossa, niin piti tehdä toi isyyden tunnistus. Ja mitä mä äsken sanoin? Tunnistus. Isyyden tunnustus. Joo, tunnistus. Poliisilaitoksen piti mennä. Siinä piti mennä. Siinä laitettiin riviin, meitä oli 4 tykkästä. Peililasin takana. Siinä oli meikäläinen, yksi lyhytkasvuinen ja sitten oli yksi näkövammainen ja Tomi Haustola. Onneksi tunnisti isäksi meikäläinen. Vähän on kyllä miettinyt, että nyt 2,5-vuotiaana niin on vieläkin kolju se kaveri. Joo, ei nyt siis piti tää isyyden tunnustus. Eli piti allekirjoittaa sellainen lomake, missä tunnustaa olevansa sen syntymässä olevan lapsen isä. Ja mä sit luin sitä lomaketta ja siinä sanottiin sanatarkasti näin, että isällä on 30 päivää aikaa syntymän jälkeen vetää tunnustus takaisin. Ja mä olin ihan, juman kautta, 30 päivän palautusoikeus! Eiköhän niinku siinä ajassa, tiedä, että onko siitä niinkään. Joo, mutta tosiaan sellaista. Saako vähän leveillä, en tiedä. Mutta mä oon ton pyörätuolinyrkkeilyn Suomen mestari. Meitä on tosi vaan 2, jotka sitä Suomessa harrastaa. Minä ja yksi Mikko. Mikko on 4 raja halvaantunut. Meikäläiseltä puhdas sarja. Mikko todettiin myös hiljattain aivovamma. Enpä näet ois sanonut kuin iskupaa. Ehkä se on keulinut liikaa takaisin. Joo, semmoista. Mä oon huomannut tässä elämässä pyörätuolissa sen, että ihmiset,
tosi eri tavalla suhtautuu siihen kun ihminen pyörätuolista. Ja kaikista pahimpia on ikäihmiset. Et niitä puuttuu semmoinen tietynlainen hienovaraisuus. Ja niin tämä ensimmäinen kerta, kun mä sain tästä niin hyvä esimerkki, oli se, että oltiin mun puolison kanssa just tavattu, mentiin hänen mummonsa luokse tuonne Itä-Suomeen. Ja siellä oltiin sitten kahvittelemaan, otin kahvit ja puuleet. Ja jossain vaiheessa sitten mä lähdin menee vessaan. Ja mä kuulen vaan takaani, kun se mummo kääntyi mun puolison viereen ja sanoi sellainen, no Temesi ainakaan juokse karkuun. Ja se on ihan totta. 7 vuotta oltu yhdessä, en ole vielä juossut karkuun. Yhden jutun vielä voisin tähän kertoa. Ostin hiljattain tällaisen ourasormuksen. Onko jollain ourasormus? Joo, mittaa kaikkea unta, aktiivisuutta, mittaa myös askelia. Just tarkastin tuossa Backstagella mun tuosta appista, niin se oli merkannut mun leiliselle 750 askelta. Ja mä en ottanut yhtä askelta 18 vuoteen. Ja mä mietin, että mikä tää selitys voi olla ja sit mä tajusin, että tässä on vaan niinku yksi muodon selitys täällä. Mun on pakko olla unissa kävely. Hei, kiitos sinä Kusetti. Niko Leppänen! Niin, tosiaan siis 2,5-vuotias poika ja sä olit siellä rivissä ja Joo. edelleen kaljo, niin sitä vaan mietin. Mä maksan elatusmaksuja sinun selän takana tässä. Niin, se on kyllä totta. Ihan kiva. Mut hei, kiitos sulle. Saanko tehdä pienen mainostuksen? Saat. Itsestäni. Vihdoin loin tänään siis oman komiikkaprofiilin tuonne Instagramiin, että jos kiinnostaa, ottakaa seurata Parakoomikko. Mulla on tällä hetkellä 9 seuraajaa. Ne on kaikki mun äitin profiileja. Se on vahingossa tehnyt sen. Mutta hei, sieltä löytyy, sinne tulee matskua. Kiitos teille!